Mulla on niinku ihan vitun hyvä tuuri. Just kun mä oon tekemässä videoa, missä mun naama näkyy, mulle pamahtaa tämmönen vittu saatana otsaan. Kaiken lisäksi mä oon niin vitun laiska, että mä en oo jaksanut siivoa tätä. Mut joo, miten tää päivä on mennyt? Onks mennyt hyvin, onks mennyt huonosti? Mun päivä on mennyt sinne, että mä oon syönyt kebabia nukkunut. Ja mä oon ylpeä itsestäni. Ei mut joo, tää on Storytime video, ja tänään mä ajattelin puhua teille siitä, mitä tapahtui 2 päivää sitten. Tän videon nimeksi tulee saleen Karma is a bitch, koska se kuvaa tätä, mitä tapahtui ihan vitun hyvin. Mut ennen kuin mä hyppään tän videon aiheeseen kunnolla, mä haluan kiittää kaikkia siitä palautteesta, mitä mä saan mun viime video. Niinku siinä on 4,2K likejä ja ihan vitusti positiivisia kommentteja. Ja mä luulin niinku, että tuutte sanoo silleen, että se on paska, kuka ei tykkää tästä videosta, että se on liian lyhyt, huono valaistus. Mut te niinku raiskasitte sen vitun likebutton, niin annoitte vitun positiivista palautetta mulle. Ja se oikeesti piristi mun päivää tosi paljon, joten kiitti teille siitä. Eli tosiaan mä pistin Instagramiin 2 päivää sitten kuvan, missä periaatteessa luki, että mulle tehtiin pilakoputus ja mä lähdin niiden muksujen perään. Ja mä vaan rakensin niillä kaikkea tällaista, niinku mun on vaan pakko puhua tästä tällä videolla. Tosi moni kysyi mulle Instagramissa, että voiko mä tehdä tästä videosta storytimein, ja mä ajattelin vaan, että miksei. Mä haluan selventää tähän sen verran, että minä ja nämä jätkät ollaan nyt väleissä, saatiin sovittu kaikki asiat ja kaikkea tällaista, mutta se oli niin vitun hauskaa mun mielestä, koska mä en tee näitä videoita, missä mä puhun teille, että joo, mä oon tehnyt kaikkea pilapimputuksia, ja hullu mies on lähtenyt perään, ja hullu nainen ja kaikkea tällaista, mutta sit kun mulle tehdään pilapimputus, mä oikeesti tajun, että kui vitun ärsyttävää se on, ja tänä ajattelin vaan periaatteessa puhun teille siitä, että miten mä reagoin tähän. Pieni mainostus tähän väliin, seuratkaa mua Instagramissa, nyt mä lopetan tää somea huoraamisen ja mun puolesta. Me voidaan hyppää tähän videon aiheeseen. Eli tää kaikki alkoi silleen, että mä olin mun friendin Jeren kanssa, a.k.a. Ollin kanssa. Mä oon puhunut tästä jätkästä ihan vitun monella videolla. Mut me oltiin meillä, me pelattiin pleikkaa ja mä editoin välillä video, mikä mun piti saada valmiiksi. Eli kaikki oli periaatteessa ihan jees. Se oli itse asiassa sama päivä, kun mä lähdin Mauttoman kanssa hylätyille tehtaille kuvaamaan sinne yöllä ja kaikkea tällaista, mikä oli vitun pelottavaa. Mut anyways, mä oon mun friendin kanssa, me istutaan meillä ja pelataan. Ja mä kysyin mun mutsilta, että hei mutsi, voit sä heittää mut avaa tunnin päästä studiin, että mä lähden niinku Mauttomalle. Ja se oli vaan se, että joo, kyllä mä voin heittää sitä, että ei tässä mitään. Eli mennään vaan tunti, minä ja Jere mennään alakertaan. Ja mä näen siitä mun keittiöikkunasta, että mun ovella on kävelemässä 3 jätkää. Ja mun on pakko sanoa tähän väliin sen verran, että se ei ole mitään uutta, jos mun ovella tulee jengiä. Siis mun ovella on käynyt moni katsojia, mä oon puhunut niiden kanssa, heitän niiden kanssa läppää ja se on ollut aina vitun mukavaa. Joten mä ajattelin vaan, että okei, nää tulee moikkaa mua, mä menen morjastamaan niitä, ettei tässä mitään. No, te varmaan saatte arvata, että mitä nämä jätkät teki. Ne tulee ovelle, kop, kop, kop. Ne lähtee juokseen ihan täysin haneen. Ja meidän koira rupes haukkumaan. Se rupee aina haukkumaan, kun pimpottaa oveen tai koputtaa. Ja tälleen näin, joten mä olin vaan silleen, että voi vittu, niin kun mä rupes vituttaa tosi paljon. Mä en tiedä, miksi mä reagoin niin vitun negatiivisesti siihen, niin kun mä oon tehnyt pilakoputuksia, mä oon tehnyt pilapimpotuksia, mä oon tehnyt kaikkea muutakin tyhmää paskaa ja mä ajattelin vaan, että okei, vittu mua ärsyttää. Niin kun mä en tiedä, että oliks joku kussu mun vitu aamukahviin tai jotain tällaista, mut mulla vaan kilahti. Ja mä olin vaan friendille silleen, että okei, lähdetään vittu ottaa nää jätkät kiinni. Eli me lähdettiin mun tielle, ne jätkät juoksi karkuun, me nähtiin, kun ne kääntyi sen risteyksestä. Ja me lähdettiin kiertämään yhden kiskan kautta. Ja mä en tiedä, miksi mä olin oikeesti niin vihanen. Mä en tiedä. Te ootte varmaan silleen, että Nova, miksi sä oot niin vitun vihanen? Mä en oikeesti tiedä. Mä vaan ajattelin siinä silleen, että okei, tää on paskapäivä, mua vituttaa. Mä kerkeen juoda mun kahvia, mä oon väsynyt. Nyt joku tulee tekemään pilakoputuksia, vittu mä tapan ne. Ja mä oikeastaan saan fiilaa, että kuin vitun perseestä se on, ja kuin ärsyttävää se on, että joku juoksee sun ovella, koputtaa kautta pimpottaa, lähtee karkuun. Sulla on paska päivää, se on ihan kuin perseeseen ammuttu karhu, se on vituttaa ihan kaikki. Joku tulee vaan pimpom, tai koputtaa, lähtee karkuun niinku. Jengille on varmaan tullut semmonen fiilis, että ei vittu kuin ois haulikko, mä oon käynyt tekemään tommosta paskaa. Mut joo, mä kellosin vaan mun friendin kanssa, että me kierretään yhden kiskan kautta, tai no yhden vanhan kiskan kautta. Eli me kierrettiin sieltä, me nähtiin tää yksi poika, ja me juostiin se kiinni, tai no me niinku juostosta kiinni, se vaan seisosi ja otti me tullaan siihen. Ja joo, mä aloin heti rakeen, mä olin vaan se, että moi, miten menee, se oli vaan se, että ihan hyvin. Ja mä kysyin siltä silleen, että tunneeko mut jostain? Ja se oli vaan silleen, että en tunne, en. Ja mä olin vaan silleen, että okei, me ollaan varmaan ikin puhuttukaan. Ja se oli vaan silleen, että ei me olla kyllä puhuttu kaikin. Ja sit mä olin silleen, että okei, no mitä vittua sä teet sit mun ovella? Ja se vaan kattomaan sille ilmeelle, että tää jätkä saa kun vitun raivokohtauksen. Voitteko sitä soittaa niinku ambulanssin? Mun Fredikin vähän kattomaan silleen, että niinku, ota ihan rauhasti, tiiätsä. Ei mitään hätää. Ja mä oon vaan se, mitä vittua sä teet mun ovella ja kaikkea tällaista. Ja se oli vaan silleen, että mä en koputtanut edes, että ne oli mun friendit. Ja mä olin vaan se, että soitan ne tähän. Ja se oli vaan silleen, että okei, ei tässä mitään, mä soitan. Soittaa vaan se frendeille, se oli vaan silleen, että okei, tulkaa tähän näin, että mä haluan puhua sulle tätä tällaista. Me vaan venattiin siinä, ja sillä aikaa kun venattiin se frendei, niin mä olin vaan silleen jatkuvasti, että miksi sä tulit mun ovelle, miksi te tulitte siihen, miksi te koputitte, onko siellä asiaa? Ja kun mä kysyin täältä jätkältä vielä kans silleen, että hei, oot sä nähnyt muakin missään tai tunnet sä mua niinku mitenkään tai tälleen näin. Niin kun mä koitin vähän vihjaa, että onko sä kattonut mun videoitikin tai tällaista näin, niin se sanoi vaan, että en.
Joten mä ajattelin vaan, että okei, ei tässä mitään, mä voin mennä full on vitun ragevodelle. Ja mä vaan periaatteessa sanoin paskaa sille jätkälle sanakaan, kun se friendit tuli siihen ja mä oikeesti ylireagoin, okei? Okay? Mä en tiedä mikä mua vaivaa, mut mä ylireagoin ihan liikaa. Mut joo, ne pojat tulee sieltä ja vähän hymyilee, koska en mä tiedä, se oli hauskaa niitä mielessä nähdä ragenova, koska mä olin vitun rageissa. Ja ne jätkät tuli vaan siihen, ne on vaan silleen, että moi. Ja mä olin vaan se, että mitä vittu te teet mun ovella? Ja yks poika vastaa siis silleen, että pilakoputuksia. Ja mä otin sen jotenkin niin vitun ihon alle, koska se jotenkin sanoi silleen ylpeästi, niinku mä tiedän ton tunteen, mulla on ollut vitu hauskaa ärsyttää jengiä tälleen näin. Mut vittu mua ärsytti, niinku ne jätkät huomas mut varmaan se, että mua ärsytti. Ja mä olin vaan se, että mitä vittu, miksi? Miksi sä oot mun ovella? Sit se on vaan silleen, että edelleen mä teen pilakoputuksia niinku. En mä tiedä. Ne oikeesti varmaan kattomaan silleen, että mitä tää jätkä on vetänyt? Miksi on näin vihane? Koska loppujen lopuksi on selvis se, että ne on kattonut mun videot, ne oli katsojia. Joten ne oli varmaan silleen, että mut Nova, sä oot itekin tehnyt pilapimputuksia. Miksi sä nyt vittu niinku paskanat housuun tämmöstä pienestä asiasta? Ei ne sanonut tolleen, mutta varmaan ajatteli jotain ton tapasta, että onks tää jätkä vittu tosissaan? Ja mä olin vaan silleen, että okei, jos te tuutte seuraavan kerran tänne, mä huitasen. Ihan suoraan sanoin tolleen, koska mä vitutti. Mä vaan se, että tulkaa mua vielä kerran. Jos te pimpotatte tai koputatte, lähette karkuun, mä huitan sen. Et tulkaa sanoa face to face mulle jotain, älkää lähtekö paskat housussa karkuun. Osaan niin kuvitella, kuin vitun ärsyttävää mä oon joskus ollut, ei helvetti. Mä lähdin vaan kävelemään mun parkkikselle, ne vaan huuteli sieltä jotain. Mä en kuullut tässä tarkkaan mitä ne huus, mut meni autoon, mä lähdin vaan stadia kaikkea tällaista esiin mitään. Ja kun mä oon stadissa, ne laittoi mulle IG-viestiin. Heti sen jälkeen, kun mä olin postannut sen kuvan, missä mä puhuin tästä asiasta. Ja ne oli vaan mulle silleen, että hei, emme tule käymään huomioon uudestaan siellä. Ja mä olin vaan silleen, että jos te tulette käymään, mä huitan sen, koska mä olin vieläkin vitun salty. Ja ne oli vaan silleen, että okei, ihan sama, ei meitä kiinnosta. Ne oli vaan silleen, että okei, ihan sama, ei meitä kiinnosta vittuakaan, me tullaan käymään siinä. Ja mä olin niin vitun salty poika, mä olin vaan silleen, että joo, vittu, jos te tuutte tänne tai tälleen näin. Siinä me ruvettiin jotain beefa IG-diressä, ne rupesi jotain tapellaan, mä olin vaan silleen, että no vittu oikeesti, tulkaa tänne ja tällaista näin, niin. Se oli ihan vitun naurettavaa mun osalta. Mut uskokaa tai jälkää, me saatiin sovittuna kaikki asiat niiden jätkien kanssa. Me puhuttiin nämä asiat niinku läpi, ne sanoi vaan, että ne oli mun katsojia ja tälleen näin. Ja musta rupes tuntuu heti tosi paskalta, koska aluksi mä sain semmosen kuvan, että ne ei ollut mun katsojia. Se yksi poikakin sanoi, että se ei tunne mua mistään, tai on nähnyt mua missään. Joten mä sain vaan semmosen kuvan, että ne haluu vittuilla mun kanssa. Mut sit kun selvisi, että ne oli katsojia, en mä sano, että se tekee siitä tilanteesta yhtään positiivisempaa, mut mä rupesin ajattelemaan, että okei, ehkä ne halus tulla moikkaamaan, mut sit ne ehkä viittinen lähti pois niinku. Mä oikeesti pyysin anteeksi mun käytöstä niiltä, mä voin pitää tästäkin vielä anteeksi, että sori, mä olin niin vitun menkkanen ja tälleen näin. Ja tiedättekö mitä nämä jätkät teki? Ne tuli mun ovelle seuraavan päivänä ja ne toi mulle 3 pätkis patukkaa. Nää jätkät tuli ihan vitun hyviä tyyppejä loppujen lopuksi ja tälleen näin. Ja loppujen lopuksi mä naurattaa myös se, että miten mä reagoin tähän, koska mä oon itse tehnyt kaikkea samaa paskaa. Mä sain siis niitä luvan puhua tästä videolle, että älkää tulta sanoa, että niin Nova vaan puhuu paskaa heti sen jälkeen, kun ne on väleissä. Mut joo, mä toivon, että tykkäsit tästä videosta. Tosi moni kysyi, että voiko mä puhua tästä videolle, mä ajattelin vaan, että miksei. Kello on 2:16 yöllä, mä heräsin just vähän aikaa sitten ja mä oon vitu energinen. Mun mutsi tulee varmaan kohta lyömään, me ollaan vitun kaulimella päähän, sillä että me nukkuu pentu, mä saan unta. Mut iso kiitos kaikille, jotka jaksoi katsoa tämän videon, te oot oikeesti niin parhaita. Pitäkää hyvää päivää, moi!